Joo, vissi. Moi, ootko sä se? Yee-ass haircut. On taas se aika vuodesta, kun laumanörttejä ja animefaneja ryntää Lahden Sibelius-taloon juhlistamaan Desukon Frostbitea. Ja koska tapahtuma oli erittäin hyväksi havaittu viime vuonna ja satun edustamaan molempia näistä edellä mainituista ihmisryhmistä, niin totta kai mun piti rynnätä jälleen kerran paikalle. Hei, tervetuloa Desukoniin, toi on se koni. Mulla oli tälläkin kertaa cosplay-asu totta kai. Tosin semmonen muutos, että en herra jumala ikinä enää tee hahmoja, missä pitää meikata. Mutta yhden toisen pikku virheen mä kyllä tässä teen, josta kuulette pian. Hahmoksi tosiaan valikoitui Akechi Persona 5. Ja syy miksi näin tapahtui oli, että viime Desukon Frostbitein innoittamana mä saatoin ehkä pelata molempia pelejä vähän liikaakin. Ja Akechi oli niin legendaarinen jätkä, että kyllä sitä piti vähän antaa tunnustusta hänelle, niin mä halusin tehdä asun siitä. Ja mä halusin käyttää tässä asussa mun omia hiuksia, koska mä ajattelin, että hei, mun ei tarvi säätää perukella, jos mä vaan stylaan mun oman tukan. Ongelma. En osaa stylaa omaa tukkaa. Älkää leikatko itse hiuksia, jos ette osaa tehdä sitä. Kattokaa nyt tätä saakelin sekamelskaa. Ois voinut kai huonomminkin mennä, I guess. Jesus Christ. Älkää herra jumala, antakaa ammattilaisten hoitaa nämä asiat. Please, tehkää se, please. Hyvä puoli mun tukassa on tosin se, että se kasvaa aika nopeasti takaisin, joten ehkä tästä tilanteesta päästään joskus eteenpäin. Kiitos, äiti ja iskä, näistä geneistä. Arvostan suuresti. Anyways, takas koniin. Wow, so good. Kansi mennä nopee. Siinä on väärä vuosi. Siinä on legit väärä vuosi, koska mä tein noin viime vuonna jo. Xanton shitpostin LLC 2023. Meidän täytyy lähteä etsimään ihmisiä, millä antaa näitä. Tuli muuten mielenkiintoinen kokemus tuolla konissa vastaan. Jouduin ensimmäistä kertaa elämässäni järjestyksen valvojien hampaisiin. Mun asuun kuului sellainen lelurevolveri, ja syystä tai toisesta henkilökunnan säädön takia ihmismassan vuoksi jostain satunnaisesta syystä, mitä ei saatu selville, ase oli mennyt läpi turvatarkastuksissa, vaikka se ei ollut ilmeisesti oikealla tavalla merkattu. Mitä tässä sitten kävi oli, että me aletaan siinä ihan rauhassa vaan ottaa kuvia, meillä on kamerat esillä ja proppeja selataan siinä, okei, mitäs täällä löytyy, täällä on tää ase, no niin, ei kun poserata, jee, tulee hyvät konikuvat, ja välittömästi kaksi järkkäriä kävelee sisään ovesta, ja vaan toteaa, että hei, sä lähdet nyt meidän mukaan. Ne hoiti homman tosi asiallisesti, selitti ihan selkeästi heti, että hei, sun täytyy mennä tarkastuttaa tää ase uusiksi, koska tää ei vaan kelpaa tällaisenään, ja homma oli sillä seis, mut se oli oikeesti varmaan niinku huvittavinta, mitä mulla on hetkeen tapahtunut. Tulipahan koettua, I guess. Tosi hyvä. Moi, mä lähden nyt.
Siellä on täyttä, mä voin mennä. Anteeksi, oletko nähnyt tätä miestä? Enpä tiiä, ei ole silleen tutun näköinen. Kyllä laittamaan kaikki vihjeet tähän henkilölle. Saaks yhteisökuvan? Totta kai. Ihan vaan no reason. There he goes. Tänään on Desukonin toinen päivä ja nyt me mennään sinne ja mä aiotaan käyttää kaikki 3 miljoonaa euroa, eikö näin? Kyllä. Hyvä, mahtavaa. Let's go. Miksi tää on bossipysäkki? Josi tuote löyty. Mä tarviin sen. Anteeksi. Eli se hankitaan heti? Joo, se on ensimmäinen hankinta on toi Josi, mikä on tuolla. Sinä voisit olla ihan oikea röyskyvalkkana. Entäs oikea ase? Hyvää päivää, tässä meillä on tänne keskiverto Desukonin kävijä. Mulla on mitä haju, kuka tää on, Aksel? Likka punastu. Äijä, mut demonetisoidaan, et sä voit tehdä noin. Äijä, mä menen tän mainostulot, et sä voit tehdä noin. Paljon tollat teet maksaa, voisin ottaa. Et sä voit tehdä noin. Se noitaakka on siellä, mitä mä tulin hakemaan. Missä? Toi pop-up-parein, toi noitaakka, toi mustavalkoinen. Haluatko sä spoileri, mä näin? Miten sä näin? Kuinka kallis se on? No. 50 tekee. Nice. Eli se on budjetissa. Tervetuloa tähän maailmaan. Se on se koira. Se on se hopeanuoli. Mulla on sellainen fiilis, että se ei ole hopeanuoli. Mutta se voisi olla. Olisiko se Akira? Mikä liekä? En mä tiedä näitä. Se Akira. Oliko se koi? Onks tää juliste vai mikä tää on? Se on niitä kangasjuttuja varmaan. En oo varmasti. Onko se lukana peräti? Se on ne tyydy. 204 EG! Not nice! My guys be thirsty as fuck. Huonoja neutroja. Oh my god, se on minä. Santain. Oh my goodness. Hello. Haluatko kertoa mitään tästä päivästä? Joo. Mulla on paljon noita koi tuolla yläkerrassa. Ne on mun. Ladies and gentlemen, so this is how you do the oboe. Ensin saatat oboit yhden lusikallisen. Laitat sen kuppiin. Sitten saat sitä toisen lusikallisen ja laitat sen kuppiin. Sitten saatat sitä kolmannen lusikallisen ja laitat sen kuppiin. Sitten otat se. Oh my goodness, se on se DNA-mainos. Hei, kiitos oikein paljon, kun jaksoit katsoa oikein tännekin asti. Desukonin on aina hieno päästä pyörimään ja oli jälleen kiva vetää siellä kunnon kuvaussessioita. Joku saattaa muuten miettiä, että missä saakelin tiilibunkkerissa mä oikein tällä hetkellä olen ja voin sanoa, ehkä siitä kuullaan joskus tulevaisuudessa. Kuka tietää? Anyways, minä olen Xantain, sinä olet erittäin mahtava ja me nähdään seuraavalla kerralla, milloin ikinä se sit onkaan. Hei, mä lähden nyt menemään. Mun asuin kuului sellainen... Jesus Christ, tää on vaikea.
Me oltiin tuolla. We don't manage cables here. Te ette kuule mitään. Toi on se Kouvola. Joo.